Niin, elikkäs moro. Tällä kertaa minä olen nyt 12 tuntia vessassa. Ja mulla on täällä vähän korkkio, suklaamuneja. Struplin ehkä tuo mulle jotain vielä. Ja joo, on tuolla vielä juotavaakin tuolla jääkaapissa. Eli mä olen täällä siis 12 tuntia. Rupen nyt katsoa YouTubea. Ja mä päivittelen sitten, kun mä haluan lisätä tähän videoon lisää klippejä. Joten nähdään myöhemmin. Niin, elikkäs moro. Nyt on toisen klipin aika ja nyt mä esittelen tämän mun vessaan. Ja aikaa on nyt kestänyt tunti. Ja muistakaa tilata kanava ja jakaa kavereita. Elikkä siinä on vessa. Sitten on klavuaari. Tommonen pesukone. Suihku, jos mä haluan käydä aamusuihkussa, niin siinä on suihku. Sitten on patia, missä mä nukun. Siinä on patian pää. Sitten on peitto, puhelin, juustonaksuja, karkkipussi, suklaamuna. Ja mä oon siis täällä 12 tuntia tuolla vessassa, mutta nyt mä pois vaan sen takia. Mä näytän teille, mitä muuta mulla on mukana. Täällä on vähän tämmöstä hukkapussia, jos tämmöstä haluaa. Sitten on, täällä on pikkusen kokista, lattea, tommosta mikropizzaa, rahkapatukkaa ja tämmöstä ihme juttua. Ja aika on mennyt nyt siis tunti. Joo. Joten palataan sitten, kun mä taas päivittelen. Joten moro. No niin, elikkäs. No niin, ja nyt on jo kolmannen klipin aika. Ja mulla on donitsipökset jalassa. Ja nyt mä testaan mikropizzaa. Joten joo. 2 tuntia haastetta mennyt. Aloitin tän 11. Ja kello on nyt puoli. Kello on nyt siis 1. Joten 2 tuntia mennyt. Huomenna tasan 11 mä saan lopettaa tämän haasteen. Nyt lähtee. Kana, minipizza, mikropizza. Ihan hyvä mantelma. Katson YouTubea. No täällä suklaata. Juustonakkuja. Vähän karkkia ja kinderiä. Mulla on vähän limua ja vettä tuolla ja kahvi. Mulla on jääkaapissa vielä. Sitten on semmonen joku rahkapatukka semmonen. Sitten täällä on pyyhe. Kaikki. Kaikki mitä tarvitsee. Ihan hyvää pizzaa, olin mieltänyt syömään pizzaa. Ja taas vielä toinen. Toinen pala tästä kanapizzasta. Kolmikautta 5. Nähdään tunnin päästä seuraavan klipin parissa. Niin, elikäs nyt jo 4. klipin pariin. Kello on 2. Kyllä. Portin item sopii vaikka toinen video on tulossa. Mä oon syönyt täällä vähän juustonaksoja ja syönyt vähän kinderiä ja purkkaa tai tuommoista jengin bastiliaa ja vähän limua. Ja tuossa vaiheessa menen kohta nukkumaan hetkeksi aikaa, josta ei pysty nukkumaan ja silloin ei tuu tunnin välein näitä klippejä. Joo, pizza tuli syötyä silloin ja joo. Tässä on kaikki hyvin, että tässä on niinku 4. klippi jo. Siun. Nähdään. Sitten. Ja muistakaa tykätä videosta sitten ja nähdään tunnin kuluttua. Moro. No niin.
4 tuntia haastetta mennyt. Ja mä oon tossa vaan, just kävin vessassa ja sitten voin tossa vähän kukista ja jotain ja katsoin YouTubeen. Joo, tossa tunnin päästä varmaan yritän hetken nukkua, jos pystyn, ja aina kun mä herään, niin mä sitten päivitän tähän näin. Joo. Ja mitäs mulla täällä muuta? Otetaan täältä vaikka tämmönen jenkkipastilli. Siihen laitetaan kaera. Onko tuossa pöntön päälle tulleen kuvaamassa? Ne tuntia täällä ollut ja... Huomenna 12 tulee tää video. Tää on vielä vähän karkkia muuta, mutta... En nyt niitä kyllä syö. Korttivideo on tulossa. Bravli-video myös. Kommentoikaa, mitä muita videoita haluaisitte. Mulla on tämmösen donitsipöksyt. No niin, ja nyt kastu. Tämä mun nukkua alusta. Mutta pitääkö tukka kastella? Mutta tää patia on ihan märkä. No niin. Tää on ihan märkä. No niin. Tää on tietenkin tosta noin tukka kastuttu. Nähdään tunnin päästä. Moro. No niin, elikäs moro. Ja nytten on jo mennyt 5 tuntia, eli kello on 4. Joo, tää alkoi siis 11. Ja kello on nyt 4 yöllä. Ensin pitää pestä tuo tukka varmaan. Pestään hampaat. Mä yritän nyt nukkuu. Jos mä herään, niin mä päivittelen lisää, mutta viimeistään aamulla. Joten se on moro. Elikäs moro. Nukui varmaan 4 tuntia ja välynikin ehkä ja nukui. Nyt kello on 9:30 ja mä päivittelen sitten kohta kun haaste on ohi. Katson nyt. Moro.
Onko lähellä? Moro. No niin, elikkäs. Nytten kello on 10. Edellinen klippi tuli 9:30 ja nyt mä kuvaan seuraavan. Mä siis nojaan tätä pesukonetta päin. Ja nyt on täällä vähän kahvia. Viis. Ja sitten totta kai pitää aamu suihku tähän, jos en ole täältä kalavuorista vettä. Noin, nyt on tehty. Sitten täytyy kuivata. Vähän meni vettä ja kuivataan. Anteeksi katsojat, minä kuivaan teidät. Noin, nyt te olette. Ja nyt täällä on mun tämä peitto on ihan melkein. Ihan läpi melkein. Puhelin. Joo. Elikkäs. Kello on siis sen 10 ja mennyt ja. Moro. Niin. Moro! 1,5 tuntia nää haastetta jäljellä, mä pystyn tähän kyllä. Ja nyt mä pesen aamuhampaat. Kahvi tuli silloin juotu ja kaikki. Pesen hampaat. Miten tää tunnistuu? Ajetaan hammasta. Ota vaan aran. Ei ole enää patiokaan ymmärrystä, mitä silloin on se vähän kyllä. Näin se on se vähän patiokas, mutta noin. Kohta on siis haaste menny. Jutin. Nähdään 1,5 tunnin päästä ja silloin mä lopettelen tämän haasteen. Joten moro. No niin, elikäs. Nytten on 12 tuntia tullut päätöksen. Kello on tasan 11. Se kokistoidukki ei edes avannu. Ja joo. Ihan ok haaste oli. Joo. Muistakaa tykätä videosta, tilata kanava, se olisi ensi videoon. Moro, ja nyt poistun täältä. Se olisi moro.